Näin ollaan päästy meidän pienessä sarjassamme viimeiseen, kenties tärkeimpään vaiheeseen, nimittäin tällä kertaa näytän, että mitä itse asiassa olen tehnyt sen eteen, että kaikki nuo asiat, mitä näytin, niin sai tehtyä. Esittelen työkaluja, esittelen metodeja ja no, niistä videoista varmaan huomasikin, että osa niistä on tehty silleen, että siinä ei nyt ole kaikki ihan kohillaan, ne on tehty suhteellisesti aika nopeasti, aika tehottomalla raudalla, siis erittäin tehokkaalla raudalla, mutta noihin tarkoituksiin aika tehottomalla raudalla. Mutta siitä huolimatta pääosin ilmaisin työkaluin on tehty tämä kolmeosainen juttu. Ja nyt näytän teille, että mitä ja millä minä sain sen kaiken aikaan. Näin ruvetaan käymään näitä työkaluja läpi ja tosiaan alhaalla, jos katsotte, niin on tässä YouTube-videossa luvut, joten voitte aina hypätä siihen työkaluun, mitä haluatte milloinkin referoida. Ne kaikki löytyy tästä samasta videosta. Mutta ensimmäinen, mitä katsotaan, on EB Synth. Ja tätä mä oon käyttänyt ja demonnut siinä sillä tavalla, että mä olen animoinut referenssin perusteella automaattisesti valokuvaa tai maalausta tai tekoälyn generoimaa kuvaa. Ja se, mihin tämä on itse asiassa alun perin suunniteltu, on se, että otetaan video ja maalataan se videon päälle ja se muuttaa sitten sen maalauksen videoksi ja se on siinä mielessä suunniteltu vähän erilaiseen tarkoitukseen ja siihenkin sitä toki voi käyttää, mutta mä olen käyttänyt sitä siihen, että mä olen tosiaan animoinut sillä valokuvia. Ja otetaan esimerkkinä se, mikä oli toisen videon promo-juttu, eli kun kuningatar Elisabeth referoi tai promosi meidän videota, niin siinä on muutama askel. Ensinnäkin mulla on kuva kuningattaresta. Ja mulla on itse asiassa nämä molemmat olennaiset kuvat täällä Gimpissä, mutta voi käyttää Photoshopia tai mitä tahansa. Gimp on, mä käytän sitä, kun se on ilmainen avoimen koodi, mä oon tottunut siihen. Niin, mä siis generoin Elisabetista tällaisen kuvan tekoälyllä. Ja sitten tää näytti siltä, että tämähän on suhteellisen helppo saada puhumaan. Ja mä itse asiassa käytin silloin, millä mä tein sen animaation, niin mä käytin Nvidian Audio to Face-ohjelmaa, mutta sen voi siis, mä oon muuten tehnyt sitä paljon silleen, että mä oon ihan kuvannut itseäni käyttämällä referenssinä tätä olemassa olevaa kuvaa ja sitten vaan kuvatessa laittanut pään samaan asentoon ja sitten kuvannut niin kun itseni puhumassa. Ja sen jälkeen, kun sulla on se mille sä animoit, eli se video, missä se liike on, niin sun täytyy, ja tätä mä en opeta tässä, koska se on videoeditointiasia ja tässä ei ole aikaa mennä kaikkeen videoeditointiasiaan, mutta videoeditorista mä oon exportannut sen, joka on sen animaation pohjana, niin PNG-sarjona, eli jokainen frame on eri kuva. Ja täältä näkyy, kun tämä kaveri puhuu. Ja nämä mä olen alainannut sillä tavalla, että kun nämä on samankokoiset, samanmuotoiset nämä kuvat. Tässä tapauksessa tämä on ollut pystyvideo, koska tämä on mennyt Instagramiin ja YouTube-shortseihin. Niin mä olen täällä esimerkiksi näppärästi sen on pystynyt sillä, että tuo vaikka tämän kuningattaren tänne samaan kuvaan. Katsotaan onnistuksen ihan noin. Ei, no sen pystyy tekemään myös näin. Kopioidaan, pastaillaan uuteen layeriin. Niin mä olen vaan opacityä vaihtelemalla mä oon katsonut, että onko silmät suunnilleen samassa kohdassa, onko suu suunnilleen samassa kohdassa ja sillä tavalla sen tietää, että se on, että suu liikkuu missä suu on, silmät liikkuu missä silmät on ja ne on yleensä ne tärkeimmät osat animaatiota.
Ja kun tämä on tehty ja tämä keyframe, näitä on myös joutunut sitten tietysti kaikella lailla muokkaamaan ja venyttelemään ja tällä tavalla käsittelemään, että ne oikeasti osuu kohdilleen. Tämä oli loppujen lopuksi aika helppo, koska on tekoälykuva ja 3D-malli, niin näitä pystyy käsittelemään suoraan. Kun nämä on kohdillaan, niin sulla on siis keyframe, joka on tämä, mitä sä haluat animoida. Ja sulla on se animoitava videopohja, sulla on kansiossa. Eli tässä tapauksessa täällä oli mitä, että se sai sanottua kaiken, niin siinä oli 755 freimiä, eli kuvaa. Ja täällä näkee keyframes, joten kun meillä on keyframe kansiossa, se laitetaan keyframeiin, se etsii saman tien projekti kansion oikein. Video on tämä, missä on animaatio, mä olen nimennyt sen kansion in, sen voi nimetä ihan miten vaan. Ja kun sä annat sille ensimmäisen freimin, niin sä tajuat, että aha, tuossa on video. Ja sit se tarjoaa suoraan, että totana, mihin se sitä laittaa tässä tapauksessa, output 2. Ja sitten run all, jos sä laitat synth, niin se generoi vaan yhden kuvan. Ja miltä se sitten näyttää, niin sieltä tulee samaiset 755 kuvaa tätä animaatiota. Ja mä yleensä teen silleen, että mä katson jostain loppupuolelta, että näyttääkö se edes yhtään sinne päin. Tämä siis totta kai, koska tämä on tekoälyn generoima juttu, niin joo, kyllähän se vähän muovailumuohaksi on muuttunut, mutta näkee, että periaatteessa oikeat osat on liikkunut, eikä se ole muuttanut koko kuvaa suljuksi. Tämä vaatii vähän treenaamista, että saa sen oikean balanssin niihin asetuksiin. Ja siis olennaista on se, että sun keyframe ja noi videofreimit on täsmälleen saman kokoisia kuvia, eli sama resoluutio ja samansuuntaisia tietysti, niin sitten tämä osaa suoraan tehdä sen. Ja sitten ei tarvitse muuta kuin inputata tämä kuvasarja haluamaasi videoeditoriin, kunhan katsoo, että toi on FPS, eli siis kuvanopeus on oikea, niin sitten saat sen videon vaan heität siihen päälle ja sen pitäisi sen animaation mennä täsmälleen sen sun raakavideon päälle. Tässä siis EB Synth. Seuraava työkalu, mitä mä oon käyttänyt paljon, on mikä on tekoälyn avustuksella vaan antanut lisää resoluutiota johonkin kuvaan, missä on. Koska aika usein, varsinkin tekoälygeneroidut kuvat, niin ne on aika pieniä siinä vaiheessa, kun ne tulee ulos sieltä laitteesta. Ja näitä on netissä on paljon. Mä olen käyttänyt tämmöistä imgupscaler.com, ja tää on siitä kiva, että täällä siis voi maksaa, jos tarvitsee generoida paljon kuvia, mutta tää myös antaa 5 kuvaa viikossa generoitavaksi ja upscalattavaksi ilman, että se on vaatii rahaa ja ilman, että se laittaa siihen minkäänlaista häiritsevää watermarkkia tai vastaavaa, ja täällä voi valita, että haluatko tupla suuruisen vai jopa 4 kertaa suuremman. Ja tämä on ihan niinkin yksinkertainen, että jos käytetään vaikka jotain näitä animoituja freimejä, joita äsken saimme, tarvitsemme sen 4 kertaa suuremmaksi, täytyy vaan vetästä tähän, painat start, niin se sitä jonkun aikaa miettii. Se vähän riippuu aina kuormituksesta, että kuinka kauan se sitä miettii. Mutta sitten kun se on valmis, niin sä saat yleensä aika massiivisen version siitä samasta kuvasta. Ja se on niin kuin siinä mielessä ihan näppärää, että tosiaan jos sulla on mitä tahansa vanhempaa kuvaa tai jotain, jota sun tarvii vaikka upscalata jotain toista ohjelmaa varten, että sä saat siihen enemmän tätä definitiota, niin sitten sen heittää vaan tonne ja tämä työstää aikansa ja sitten tuohon ilmestyy download-nappi. Varmaan jos maksaisi, niin se olisi nopeampaa, mutta jos ei ole ihan hirvittävästi kiirettä, niin tällä olen saanut oikein näppärästi ilmaiseksi ja
ilman sen kummemmin pähkäilemättä näitä suurempia kuvatiedostoja. Seuraava työkalu, mitä olen käyttänyt varsin paljon tämän projektin aikana, on itse asiassa kokoelmatyökaluja runwayml.com palvelussa. Ja niistä ensimmäinen, mitä on tullut käytettyä paljon, on tällainen kuin green screen, jolla pystyy tekemään tai paikkaamaan sen puutteen, mikä kovin monessa paikassa on. Eli mitä jos sulla ei ole sellaista tosi proota green screen setupia. Ja täällä on nyt, mä olen uploadannut tänne valmiiksi klipin, joka on ollut osa näitä projekteja, joita on tämän ympärillä tehnyt. Ja kuvitellaan, että tämä hahmo, joka tanssii erittäin tyylikkäästi ja ansiokkaasti, niin ne täytyisi saada eroteltua tässä, mutta ei ole green screenia. No, tämä ohjelma, webbi-appi, tämän korvaa. Ja tämä toimii todellakin näin yksinkertaisesti. Tuolla lukeekin, click on an area to start masking. Eli klikkaa, minkä haluat kuuluvan tähän videoon ja minkä haluat jättää pois videosta. Ja täällä vaan klikkailee niitä osia, mitkä haluaa mukaan. Oho, nyt muuten taisin klikata pahasti ohi, enpäs klikannutkaan. Ja sitten täältä myöskin saa, täällä on include ja exclude. Tuolta tuli esimerkiksi vähän ylimääräistä, niin mä klikkaan tuohon, että exclude. Niin nyt se on saanut, että okei, tämmöisestä alueesta on kyse. Ja sitten voi käydä katsomassa täältä eri kohdista spot-checkailemassa, että seuraako tuo oikein tätä tanssivaa hahmoa vai onko se huonosti. Ja sitten voi, jos jossain kohtaa olisi vaikka, nyt sen näköjään on ottanut tämän todella hyvin, kun tämä on aika selkeästi erillään tuosta taustasta kuitenkin jo valmiiksi, niin tässä ei suorastaan tarvitse ainakaan ihmeellisiä muutoksia. Mutta jos näyttää jossain kohdassa, että ei nyt se tekee vähän väärin, että vaikka tuolla on tuollaista aluetta, mikä on itse asiassa tuota taustaa, niin sitten voi täällä klikata, se tekee siitä suoraan uuden keyframein. Ja näin kun käy läpi koko videon, niin pitäisi olla aika selkeä tilanne. Ja sitten kun on mieluinen tehnyt, niin voi klikata Done Masking ja hetken aikaa se miettii, niin hupsista keikkaa, se haluaa tarjota tutoriaaleja, niin näin on valmis green screen. Tosiaan nyt mä tein sen tosi nopeasti vaan demo mielessä, niin se ei ole täydellinen, mutta kun käyttää vähän aikaa ton videon läpikäymiseen ja sellaiseen, niin sulla on hahmo ja sulla on tausta ja tämä on hyvin helppo käyttää sitten green screenenä myöhemmin. Mutta näillä on myös toinen erinomainen työkalu, jota olen käyttänyt. Se on suhteellisen uusi ja se on remove, eikö hetkinen, ei nimenomaan ei remove background, vaan missäs täällä oli, in painting. On toinen, mitä mä oon käyttänyt esimerkiksi siinä, kun mä tein niitä valeuutisia. Se tekee taas saman asian, mutta vähän niin kuin toisin päin. Eli jos mennään tänne ja täällä on tämä hahmo, niin jos haluammekin sen hahmon pois täältä, niin voimme maalata sitä, ei kun tosiaan include tietysti, se logiikka oli näin päin. Voimme maalata tämän tanssivan hahmon pois. Se on tehnyt, nyt tuli vähän sivuun tuollaista sottaa, koska olin vähän huolimattomasti, niin
Hupsista keikkaa, se täyttää tuon tilan jollain. Ja tällä esimerkiksi, kun mä sijoitin omia itseäni vaikkapa Ylen uutistudioon, tai jos haluaa käyttää sitä jonkin vähemmän ilkeisiin tarkoituksiin, niin samalla tavalla kuin se toimi se green screen -työkalu, niin käymällä läpi tätä videota ja katsomalla, että onko se hahmo todella hävinnyt, ja sitten tarvittaessa paikkaamalla tätä maalattua aluetta, niin koko videosta voi häivyttää kokonaan hahmon pois. Ja se silläkin pystyy tekemään huimia muokkauksia. Ja kun on done in painting, niin se jälleen kerran muuttaa, tekee sulle videon, jossa nämä muutokset on. Täältä eksporttaamiset 720p resoluutiolla ja MP3-muotoisena ne saa ilmaiseksi ulos. Ja se usein riittää varsinkin tekemällä, kun tekee tällaisia enemmän harrastajaprojekteja tai muita, tai tässä tapauksessa, kun mä oon tehnyt niin kuin demomielessä, niin mä oon käyttänyt mahdollisimman paljon nimenomaan ilmaisia työkaluja. Mutta pienellä kuukausimaksulla tältä saa sitten 1080p, ja vähän isommalla saa sitten 4K ja erilaisia muotoja, eli hyvin nopeasti voi tehdä asioita, jotka oli vielä lähestulkoon kuvittelemattomia vielä muutama vuosi sitten. Seuraava työkalu, mitä käytin, on ollut yllättäen ylivoimaisesti kallein. Ja se on se, millä mä olen muuttanut oman ääneni täksi juontaja-ääneksi, joka oli näissä videoissa mukamas David Hasselhoff. Ja myöskin siinä sketsiosuudessa mä muokkasin omat ääneni, että ne ei kuulosta samalta ja niin edespäin. Ja se on tällainen paikka kuin respeecher.com, ja tämä oli todellakin kallis. Tämä maksaa $200 kuukaudessa, eli tämä on ollut selkeästi se kaikkein hoosein osa tätä projektia, mutta nämäkin on työkaluja ja systeemejä, jotka varmasti tulee tulevaisuudessa halpenemaan, mutta meillä ei enää ole sitä subskriptiota niin kuin näkyy, eli en voi tehdä uusia asioita, mutta jos näytän millaisia tai millainen tämä on ollut, niin mulla siis on ollut alkuperäinen äänitiedosto, joka kuulostaa tältä. Tai sen ydinsopimuksen, mikä mahdollistaa ydinaseiden sijoittelun entiselle Porkkalan vuokra-alueelle. Eli ihan minun ääni perus äänitettynä meidän olosuhteissa. Ja sitten täällä on erilaisia eri tavalla nimettyjä äänimalleja, johon sen äänen voi muuttaa. Ja mä olen vaan uploadannut sinne siis WAV-tiedoston, eli äänitiedoston alueelle. Ja sitten antanut sille tämän. Mikä mahdollistaa ydinaseiden sijoittelun entiselle. Olen valinnut Nestorin tässä tapauksessa siksi äänimalliksi. Porkkalan vuokra-alueelle. Vastineena Suomi saa käyttöön. Ja tämä sanoo, että on täysin kieli riippumaton, mutta käytännössä se ei ihan täysin sitä ole, koska se on pehmentänyt jotain ääriä ja muita. Suomen kieli on aika äärimmäinen esimerkki, niin sen takia esimerkiksi mä mainitsin niissä itse jaksoissa, että olen David Hasselhoff ja minä opettelen vasta kieltä, niin minulla on vähän korostusta, joka on aiheuttanut sitä. Mutta täällä on näitä ääniä on huomattava määrä. Kaikki niistä mun mielestä ei ole hirvittävän toimivia. Ja näitä tällaisia äänenmuokkaus- tai korvaustyökaluja on muitakin. Tämä itse asiassa, mikä maksoi 200 kuussa, oli se kaikkein halvin. Mutta täällä on ihan kivasti näitä vaihtoehtoja. All right. Just please hear me out. Niitä voi tällä tavalla etukäteen kuunnella, että minkä saattaisin haluta mihinkin. All right. Just please hear me out. Ja tosiaan tuossa vanhan uutisen kohdalla mulla oli Nestor, sitten esimerkiksi kun olen tehnyt sitä David Hasselhoffia, niin olen käyttänyt Gregoria, eli alun perin kuulostin tältä. Ovat vain niin pahoja kuin mihin niitä käytetään. Ja tieto. Ja korvattuna
Koitetaan löytää sama kohta. Aspekteista onkin tärkeää olla tietoinen. Mutta negatiivisenkin mediarummutuksen... Elikkä se on niinkin helppoa, että uploada tiedosto tuonne, valitse se malli, sano, että jurnutappa nämä. Aina se ei onnistu ykkösellä syystä tai toisesta, että mulla oli esimerkiksi... Täällä mulla oli ongelmia yhden mallin kanssa, joka vai olikohan se muuten tämä, mikä epäonnistui. Ei muuten ollutkaan. Mulla oli joku, joo, yhdestä mallista tuli vaan tällaista. Mikä sekin tietysti kuulostaa ihan mielenkiintoiselta, mutta ei ole ehkä ihan perusteltua noin niin kuin sketsin keskellä, joten tekoälytyökalut on aina vähän mitä on, mutta muuten tämä toimii oikein mainiosti. Täytyy vaan muistaa, että tämä tosiaan oli kallista lystiä, vaikka pääasiassa työkalut, mitä on käytetty, on ilmaisia. Ja viimeiseksi esittelen työkalun, joka on varmaankin aiheuttanut kaikkein eniten keskustelua maailmassa, ja se on FaceSwap, eli tämä, jolla tekoälytyökaluin pystyy vaihtamaan yhden ihmisen kasvot toisen ihmisen kasvoihin. Tämä on hieman monimutkainen, joten käyn nopeasti tämän läpi ja demotan tämän tällä projektilla, mitä tässä vaiheessa olen vielä tekemässä, mutta jos olette nähneet tämän videon promoja, niin olette nähneet, että tässä on siis Werner von Braunin, eli saksalais-amerikkalaisen rakettiinsinöörin kasvot vaihdettu tällaisen laulajan kasvojen tilalle, joka lauluu laulua tästä kyseisestä henkilöstä. Ja tähän kuuluu useampi eri vaihe. Ensinnäkin sulla täytyy olla video, johon haluat vaihtaa kasvot, mikä tässä tapauksessa on tämä laulaja laulamassa laulua. Ja sitten sulla täytyy olla paljon, mahdollisimman paljon videomateriaalia siitä, kenen kasvoiksi haluat vaihtaa. Kaikkein helpointa se on silloin, jos se on sun omat kasvot, jolloin sä voit itse tehdä videomateriaalia itsestäsi ilmeilemässä ja kääntelemässä päätä ja tekemässä asioita, jolloin sä annat mahdollisimman optimaalisen datapointin sille muuttavalle algoritmille. Mutta mikä ei ole, niin esimerkiksi mä olen ottanut ihan YouTubesta tällaisen puolen tunnin dokumentin, missä Werner von Braun keskustelee hänen kuumatkasuunnitelmiaan. Ja aivan ensimmäiseksi, mitä täytyy tehdä, niin täytyy ottaa itse kasvot. Ja se tehdään niinkin yksinkertaisesti, että valitaan video, josta kasvot halutaan eriyttää, ja se täytyy tietysti tehdä sekä sille, kelle ne kasvot vaihdetaan, ja sille, kenen kasvot vaihdetaan. Määritellään kansio, mihin se menee. Mun tapauksessa mä olen sen jo tehnyt, mutta voin tässä demota sen samalla, eli koska se oli Tomb Raider, se menee tällaisen Lehrer Face-kansioon. Mä olen tosiaan sen tässä tapauksessa tehnyt. Nämä alignmentsit voi jättää tyhjäksi vielä tässä vaiheessa. Se, että mitä näistä tunnistimista, näistä eri työkaluista käyttää, se selviää vaan kokeilemalla. Mä olen käyttänyt paljon aikaa siihen, että mä oon kokeillut erilaisia yhdistelmiä näistä kaikista työkaluista, ja mä en ole vieläkään löytänyt siihen mitään absoluuttista totuutta, joten se on sellainen, jota jokaisen täytyy työllistää itsestään ja oppia se, että minkälaiseen materiaaliin se sopii parhaiten. Kun sen on tehnyt, niin kansiosta löytyy valtava määrä kyseisen henkilön kuvia, mutta myös sellaisia freimejä, jossa ei ole henkilöä tai se henkilö on vaikka väärinpäin tai muuten vinossa. Työläsvaihe on se, että tämä kansio täytyy käydä läpi tällä tavalla yksitellen, että poistat nuo harhatunnistukset täältä. Tässä tapauksessa poistan nyt nuo kaksi
kuvaa, jotka näköjään multa oli jäänyt poistamatta jo aikaisemmin. Sitten toistat saman projektin, mutta laitat tässä tapauksessa minulla on toinen kansio, missä on vain Werner von Braunin kasvoja. Ja tämän olen samalla tavalla käynyt läpi. Täällä itse asiassa on näköjään jäänyt harhakuvia, missä se on jäänyt huonoksi, mutta pääasiassa olen käynyt. Se nyt ei haittaa, jos siellä on muutama väärä, mutta pääasiassa on niin kuin ottanut kaikki paitsi Werner von Braunin naamasta olevat kuvat pois. Ja tässä, kun tämä oli pitkä dokumentti, mistä mä otin nämä, niin täällä oli itse asiassa yli puolet naamoista, mitä tämä kaappasi, niin oli joku muu kuin Werner von Braun. Jos sinne tulee vääriä kasvoja, niin se sekoittaa sitä aika paljon. Eli tähän kannattaa oikeasti panostaa aikaa, että sä oikeasti etsit täältä vain relevantin datan. Ja täälläkin mulla on jäänyt jotain yksittäisiä freimejä näköjään, jotka on vääriä. Ne ei tosiaan tuhoa sitä sen kummemmin. Mutta sitten kun sen tehnyt, sun täytyy muistaa, mitkä asetukset sulla on täällä. Ja tosiaan tietysti ekstraktista. Seuraavaksi työläinvaihe on se, että sun täytyy kouluttaa se malli. Ja silloin sä valitset input A on se alkuperäinen video, jota haluat muuttaa. Eli tässä vaiheessa olen valinnut tämän Lehrerface-kansion. Ja B on se kasvo, johon haluat muuttaa tämän kyseisen. Tässä tapauksessa se on ollut Brown Face, koska Werner von Braun. Sitten sun täytyy löytää se mallikansio, joka määriteltiin, ei kun anteeksi, se määritellään tässä. Tässä tapauksessa mä olen tehnyt tänne Brown Promo-projektin sisään kansion Face AB. Ja sitten sun täytyy muistaa, mitkä asetukset sulla on täällä, erityisesti maskerin kohdalla. Ja sen täytyy vastata sitä, minkä sä valitsit täällä, että jos sulla on ollut maski käytössä, niin sun täytyy muistaa, mikä se on. Ja sitten sä valitset jonkun näistä training, se masker tulee käyttöön vasta täällä. Sun täytyy valita, että mikä näistä training-malleista sä käytät. Ja jälleen kerran se on kokeilun ja erilaisiin asioihin toimii erilaiset, että näitä voi katsoa. Tämä antaa tällaisia niin kuin viitteitä, mutta se on sitten, että mikä toimii minkäkin kanssa. Nyt mä oon kokeillut tämän projektin kanssa tätä Real Facea, ja ainakin 1 000 000 iteraatiota kannattaa tehdä. Tähän mennessä mä olen tehnyt näitä iteraatioita 747 554, ja siinä on kestänyt tähän asti 76 tuntia, ja tämä on varsin tehokas tietokone, jossa tämä pyörii. Joten, kun painat train, niin voi tuudittautua siihen, että tässä tulee kestämään aika kauan. Onneksi tätä ei tarvitse tehdä kaikki yhdellä kertaa, että tuossa on tuo stop-nappi, ja kun painat stoppia, niin se muistaa, mihin se jää, niin kuin tässä tapauksessa tämä oli stop-tilassa siinä vaiheessa, kun mä rupesin selittämään tätä. Ja sitten se alkaa tekemään tätä iteraatiolistaa. Ja tästä näkee suunnilleen, että miten se edistyy. Ja voi huomata, että 750 iteraation ja 71 tunnin jälkeen se alkaa näyttää jo ainakin tämän perusteella suhteellisen hyvältä. Sitten kun se on tehnyt, mä jatkan tätä itse asiassa vielä tässä myöhemmin, mutta siinä vaiheessa kun sulla on ne joko haluamasi iteraatiot tai ne iteraatiot, mihin sulla on ollut aikaa, niin silloin ruvetaan tekemään sitä varsinaista lopullista videota. Ja tässä vaiheessa sun täytyy muistaa kaikki, mitä sä olet tähän asti valinnut. Nyt inputtiin sä valitset videon, johon sä haluat
sen muutoksen tehdä. Eli tässä tapauksessa minä menen jälleen tänne Tom Lehrer-videoon. Mä määritän, mihin kansioon minä haluan, että se tämän version tekee. Tässä tapauksessa mä teen tänne Brown Promo Progiksen sisään. Olen itse asiassa tehnytkin jo kansion Swapped, johon mulla on näköjään joku versio tästä jo olemassa. Ja seuraava, mikä laitetaan, on Alignments, joka löytyy samasta kansiosta kuin se, missä se alkuperäinen video on. Eli tässä tapauksessa oli minulla tuolla 4K Video Downloader -kansiossa. Se valitaan tähän. Referenssivideon ei tarvitse laittaa mitään, se on vaan siinä tapauksessa, että jos on täytyy antaa sille lisää referenssiä. Mä en tiedä, missä olosuhteissa se tulisi esiin, mutta varmaan sen sitten tietää, jos se tulee. Ja mallikansio me laitettiin täältä, eli se oli tämä Face AB-malli. Mennään takaisin. Edestakaisin. Se on täällä, ja tältä ei tarvitse valita mitään, otetaan vaan valitse kansio. Ja nyt sun täytyy tosiaan muistaa ne kaikki, mitä oot valinnut viimeksi. Eli mun tapauksessa mulla oli Bisnet, FB, olikohan mulla Head vai Face? Mä luulen, että mulla oli Face. Ja sitten täytyy valita kirjoittaja. FFmpeg tekee suoraan videotiedoston, mutta se on ollut mulla kovin epäluotettava. OpenCV tekee suoraan PNG-tiedostoja samalla tavalla kuin eBSynth. Mä olen käyttänyt sitä. Ja tosiaan mä annoin sille tämän kansion, mihin se menee. Ja sitten kun on valmis, painetaan convert. Jos jotain on mennyt väärin, nämä ei olekaan yhtenäisiä, niin se antaa virheilmoitusta. Mutta jos kaikki on hyvin, se alkaa kirjoittamaan niitä tiedostoja, jolloin saadaan jälleen tällainen läjä näitä freimejä, joka vastaa sitä alkuperäistä videota. Ja nämä voi importata tuonne videoeditointiohjelmaan. Ja kunhan on jälleen kuvataajuus oikea, niin sen pitäisi mennä suoraan yhteen sen alkuperäisen videon kanssa. Eli tämä on selkeästi se vaikein, ja nämä, että miten nämä värisäädöt ja nämä saa itselleen sopiviksi ja siihen videon sopiviksi, se on jälleen kerran kokeilusta kysymys. Tämä on aikaa vievää, tämä on työlästä, mutta sitten jos on aikaa ja intoa, niin tulokset on aika hyviä, niin kuin toivottavasti ainakin joistain niistä meidän tekemistä pätkistä huomaa. Ja se konvertointi, se kestää tietysti videon mitasta riippuen, niin siitä on kestänyt mulla puolesta tunnista muutamaan tuntiin, että se ei kestä suinkaan yhtä kauan kuin tämä kouluttautumisvaihe. Mutta tässä Face Swap. Ja siinä oli pitkälti kaikki ne työkalut ja kaikki ne metodit, mitä näiden ohjelmien tekemiseen on tehty. Tämä kaikki kehittyy ihan hirvittävää vauhtia, mukaan lukien oma osaamiseni, asiat, jotka tässä ohjelmassa oli vielä vähän raakileita, niin nyt mä osaisin tehdä jo paljon paremmin tässä vaiheessa projektia, mutta tietysti jos sitä ajattelua käyttää, niin tämä ei olisi tullut koskaan valmiiksi. Mutta siis suurimmaksi osaksi ilmaisilla työkaluilla pääsee tekemään huomattavan määrän kaikenlaista uudenmuotoista luovuutta, jota kannattaa kokeilla, kannattaa tutustua. Tietysti mehän eletään nyt suurta murrosvaihetta, missä me ei olla vielä vastattu kysymyksiin, että mikä on tekoälyä, mikä on ihmisen aikaansaannosta, missä kulkee luovuuden, missä kulkee iteraation, missä kulkee minkäkin rajat. Ja se on hyvin jännittävää keskustelua seurata, ja siitä keskustelusta kannattaa olla tietoinen, ja se, että osaa näitä työkaluja ja tietää, miten niitä käytetään, niin se on aika iso osa sitä, että pystyy keskustelemaan itsensä, nuorten ja jopa yhteiskunnallisella tasolla näistä asioista, joten missään nimessä ei kannata näitä jättää huomiota. Ja tosiaan, näitä voi käyttää tosi helposti kaikenlaiseen työpajatoimintaan, kaikenlaiseen
demoiluun, kaikenlaiseen luovuuteen, mikä ei aikaisemmin olisi esimerkiksi kotikonsteilla tai nuorisotalon välineillä ja järjestelmillä olisi ollut mahdollista. Joten ehdottomasti kannattaa tutustua näihin, jos vaan on aikaa, jos vaan on resursseja. Me järjestämme Verkellä tästä aiheesta tulevaisuudessa vielä paljon kaikenlaista materiaalia sun muuta, joten ehdottomasti jääkää seuraamaan linjoille, että mitä tuleekaan. Mutta tässä oli tämä ohjelma ja minä sanon heipä hei.